Lauri Tähkä, tervetuloa Nova Stagelle. Kiitos oikein paljon ja erittäin mukava olla ja suuri kunnia. Kunnia on meidän puolellamme, mutta ei nyt ruveta kehuleen, se on lopulta meidän siinä vaiheessa. Mennään suoraan uuteen levyyn, eli Hurmaan, joka ilmestyi viime perjantaina. Se on sun toinen levy ja sä oot etukäteen jo paljon puhunut siitä, että se on hyvin semmoinen henkilökohtainen. Mm-hmm. Onko Lauri Tähkä aikuistunut niin, että henkilökohtaisista ja sydämen asioista laulaminen ei tunnu vaivaannuttavalta, vaan sä pystyt tekemään sen luontevasti? Koska mä kun kuuntelin levyä, niin vaikka sulla on suoria tekstejä, niin kuulostaa, että ne on kyllä. Sä laulat niin kuin todella luontevasti ne ulos. No oma varmastikin ennenkin laulanut hyvin henkilökohtaisista asioista, mutta se on varmaan hukkunut se story joinkin eri asioihin. Siinä ei ole kiinnitetty niin paljon huomiota, niin kuin mediassa esimerkiksi. Ajatellaan jotakin Polte-albumia, niin se oli tosi henkilökohtainen. Mutta nyt on onneksi sellaisessa tilanteessa, varmaan ensimmäistä kertaa mun elämässäni, että kuunnellaan musaa ja kuunnellaan, että mitä mä oon tehnyt niin kuin musapuolella, joka on mulle iso juttu. Mulla on ihan mieletön bändi ja mielettömät soittajat, kova ryhmä siinä taustalla, niin se on, niinku, se on tosi hienoa. Ja joo, hyvin henkilökohtainen. Olemme tietenkin kasvanutkin ja ikä on tullut enemmän ja on tietenkin, sillä sanomisella on myös painoarvoa, miten sen esittää. Ja et kun on kokenut paljon asioita elämässä, niin kyllä se varmaan kuuluu myös niistä lauluista, että siinä on niinku Vereslihalla ollaan mukana siinä levyllä, että se on kaikki tai ei mitään jälleen kerran. Mutta se on hieno huomata, että muutkin ihmiset on se huomannut, että se on hyvin henkilökohtainen ja hyvin koskettavaa musaa. Tietty siellä on ne pussailubiisit sitten niin kuin sillä levyllä, joka sitten on kiva esittää myös yleisölle livenä, ettei se mene ihan niin kuin sellään diippiin tavaraan. Mutta ihmissuhteistahan tietysti paljon pop-kappaleita kirjoitetaan ja säkin laulat paljon ihmissuhteista. Tuleeko sulla, Lauri Tähkä, mieleen jotain semmoista aihetta, josta sä et voisi tehdä biisiä? No kyllä niitä tulee paljonkin, mutta jotenkin siihen saa sellaisen syvemmän ja tiukemman otteen, kun siinä on jotenkin henkilökohtaista ja ne kertoo sellaista tunnemaailmasta. Ja mun mielestä ihmiset myös haluaa kuulla sellaisia lauluja, että kaikki aina puhuu, että no niin tällaista, tämä on kaluttu aihe. Mutta ei se ihminen ole sitä. Se joutuu päivittäin pohtia niitä samoja asioita, mitä esimerkiksi tuolla Hurma-albumilla on, jolloin se ei koskaan vanhene se ihmissuhde, rakkaus, tematiikka niin kuin tekstittämisestä. Ja sitten mä dikkaan myös itse sellaisista teksteistä, missä on niin kuin se tunnevoittoista juttua. On tietenkin hienoja tarinoita myös sellaisia niin kuin erittäin nerokkaita niin kuin mitäs mä nyt sanoisin, tekstitetty näsä viisaasti tai erittäin sarkasti. Niin, sitten se on hienoa ja mä dikkaan siitäkin, mutta sitten taas henkilökohtaisella tasolla mä haluan niin kuin tuntea ja käsitellä elämää ja mun tunteita laulujen kautta myös. Mä haluan, niin kuin, mä rakastan sitä tunnetta, kun joku on tehnyt niin hyvän biisin, että mä rupean niin kuin se liikuttaa tai mä ajattelen, että tämä on kyllä mahtavaa, tästä saa hyvän fiiliksen ja se laittaa mun ajatukset pyörimään ja rupeaa kelaa omaa elämää. Niin mun mielestä silloin lauluntekijä on onnistunut jossakin. Mun mielestä lauluntekijät on siinä aika tärkeä osa, että ne on myös se vedenjakaja tai ukkosen johdin ihmisten niin kuin tunteisiin myös, että mä niin kuin kuitenkin tunnen ihan samoja asioita, mitä kaikki muutkin. Mutta sitten vaan, että se jotenkin osaa muotoilla sen tunnetilat niin kuin tekstiin ja biisiin ja kaikki sellaista. Ja sitten kaikki sovitukset, jousisovitukset ja kaikki toimii sen niin kuin laulun ehdoilla tai sen sävellyksen tai tekstin. Niin se on aika kiva puuha, se on erittäin vaikeaa. Mutta, ja tietyllä tavalla se heittäytyminen aina antaa itsestänsä kaiken. Niin se on tosi kuluttavaa myös laulun niin kuin tekstin kirjoittajille ja laulun tekijöille, jotka tekee sen niin kuin pohjan mutia myöden, kelaa elämää ja pohtii, että miten mä voisin tämä ilmaista tai sanoa jonkun asian. Ja myös laulun äärellä sun täytyy olla erittäin rehellinen aina. Mm. Että siinä sä et niinku mun mielestä pysty kusettaa itseäsi koskaan. Tai jos kyllä tietenkin pystyy, mutta sitten siinä tulee vähän se, että voiko mä tästä laulaa. No viimeisenä kysymyksenä,
hauskuudesta puheen ollen, niin sä oot tehnyt satoja ja satoja keikkoja. Keventävänä kysymyksenä loppuun, mikä on semmoinen eniten Spinal Tap-henkinen kokemus tai semmoinen keikkakommelus tai mukaan, mikä sulla Lauri on jäänyt mieleen? Kyllä niitä aika paljon on. Mutta jossakin joku tuli tässä mieleen, että kun joskus aina isoja maailman tähtiä arvostellaan, kun ne ei tiedä kaupunkia tai sanoo väärän kaupungin, niin kyllä mulla jossakin vaiheessa kuumimpina keikkaperiodeina on siellä biisilistan kyljessä, missä me ollaan. Kyllä mä oon, kun sun oot tosi vähän nukkuna ja kova keikkatahti, niin sitten kun on aika tilois keikka hetkellä tai siinä lavalla, niin ai missään me ollaan. Niin sen takia tuli biisilistoa sitten aina se, missä me ollaan. Kyllä mä oon niinku spiikannut Kouvolassa, Kuopiota tai jotain. Siinä tulee välitöntä palautetta. No tulee välitä, mutta sitten tietenkin, että sitten joku bändillä ei nyt. Enkä mä edes huomaa itse sitä. Että ei se mikään, ei sitä varmaan maailman tärkeä tahallaan se tee. Se on vaan niin kova tahti päälle ja joka päivä vaihtuu kaupunki ja kylä, niin missähän me ollaan. Mutta ei, näitähän on lukemattomia storeja, mitä on tapahtunut keikolla, että tänne tulisi keveämmästä päästä. Okay. Hyvä. Kiitos paljon, Lauri. Kiitos oikein paljon.